Jumalan rauhaa, rakkaat sisaret ja veljet Herrassa. Mistä johtunee ilmeisesti teidän rakkaudestanne, että tänne on aina niin miellyttävä tulla? Kiitos Pekka veli. Tervetuloa toivotuksista ja kaikista halauksista jo tuolla eteisessä. Saarnallani ei ole tarkoitus ryhtyä kilpailemaan sen sanoman kanssa, jota meille Herran pöytä julistaa. En tiedä, johtuuko tämä vanhenemisesta vai siitäkö, että jo 60-vuotiaana sain lahjaksi kävelykepin, jonka molemmat päät osoittavat alaspäin. Toinen tukea antanen ja se lyhyempi pää niin kuin suuntaa viitaten. Jokaiselle uskovaiselle Herran pöydän viesti on voimakas ja se täällä maan päällä kaikuu niin kauan kuin seurakunta on täällä ja sitten Karitsan ja Mooseksen virtenä jatkuu iankaikkisesti. Mutta se, että ne kävelykepin päät, tosin en ole vielä käyttänyt kävelykäppiä, kun joskus sillä koukkupäällä ottanut pojanpoikia kiinni, kun ne ovat sukunsa tulleet ja joskus siellä, missä niiden ei pitäisi olla. Olen saanut sydämelleni puhua jotakin yhteyden ja rakkauden hoidosta ihmissuhteissa ja siinä tietysti seurakunta on hyvin keskeisen. Roomalaiskirjeen 15. luvussa on kirjoitettu jakeesta 5 eteenpäin seuraavasti. Mutta kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne Kristuksen, Jeesuksen mielen mukaan. Niin että te yksimielisesti ja yhdestä suusta ylistäisitte Jumalaa ja meidän Herramme Jeesuksen, Kristuksen Isää. Hoivatkaa sen tähden toinen toistanne, niin kuin Kristuskin on teidät hoivaansa ottanut Jumalan kunniaksi. Hoivaamisessa kosketuksella on suuri painoarvo. Vuoristoseudulla Etelä-Amerikan maissa intiaaniäidit synnyttivät pienikokoisia keskosia. Kilon ja puolentoista kilon painoisia. Mutta nämä vastasyntyneet pienensä, he painoivat alastonta rintakehäänsä vasten ja kietoivat itsensä ja pienokaisensa ympärille huivin tai liinan. Ja siinä lapsukaiset alkoivat toipua. Heidän sydämen lyöntinsä alkoi normalisoitua. Ja jotkut oppineet Turussa ihan nyt hiljattain saivat idean näiltä primitiivisinä pitämiltään vuoristointiaaneilta. Ja kun keskosia syntyi Turussa, niin heitä ei ensisijaisesti pantu keskoskaappiin, vaan isän ja äidin hyväiltäviksi. Turusta se meni sitten Suomen henkiseen pääkaupunkiin Kuopioon. Sitähän ne savolaiset aina tuppaa olemaan. Ja sieltä se sitten vähin erin alkaa levitä suomalaisiin sairaaloihin. Uuden testamentin päivinä elettiin sitä aikaa, jona vielä eletään slaavilaisessa kulttuurissa, että suun annolla tervehditään toinen toisiaan, mutta meihin suomalaisiin tuo ei istu kuin vain avioliitossa, kihloissa, seurusteluvaiheessa ja kotona. Mutta suomalainen tuon yhteyden ilmaisee koruttomalla käden puristuksella,
johon hän sisällyttää koko sydämensä lämmön. Veljeni Pentti, joka vuodesta 1960 on ollut espanjankielisen maailman keskellä ensin 6 vuotta Etelä-Amerikassa ja sitten vuodesta 1967 Espanjassa. Hän sanoi, että mä en kestä suomalaisuutta. Kun täällä vain annetaan kättä ja työnnetään poispäin, Manninen, Möttönen, Muhonen, Kylmänen. Mutta Espanjassa on käsi sitä varten, että saa lähemmä. Ja sitten hän on Suomessa 2 viikossa jo depressiossa, mutta sitten kun hän menee Espanjaan, jossa kaikki halaa, niin hän on taas 2 viikossa kunnossa. Miten lie meidän keskellämme? Vain sellaista voidaan hoitaa, mitä tai mikä on jo olemassa. Me emme siis ole nyt ollenkaan teorian kanssa kasvotusten. Yhteys, niin kuin varmaan usein tältäkin paikalta olen ehtinyt sanoa, on kolmitahoinen. Meillä on jotakin yhteistä. Jokainen meistä antaa oman osansa siihen yhteyteen ja jokainen vuorostaan on saamapuolella myöskin saa tästä yhteydestä jotakin. Ja jotta tämä Jumalan sana toinen toistemme hoivaamisesta pääsisi raamatullisiin oikeuksiinsa, niin ihmissuhteissa meidän on sydämellä ymmärrettävä lähimmäisyys. Jeesus otti kirjanoppineen luokalle tästä asiasta. Kirjanoppinut tiesi teorian. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sielustasi, mielestäsi, voimastasi, tahdostasi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja kirjanoppinut alkoi kiinnostaa, kuka on minun lähimmäinen. Se on tämä ikivanha riesa meissä ihmisissä. Aina pitää saada joku malli, joku kaava, joku shabluuna, jonka mukaan sitten orjallisesti toimitaan. Ja sitten katsotaan sitä mallia enemmän kuin itse tilannetta ja kävellään ohi ja vielä pahempi, joskus kävellään yli. Ja tuossa yhteydessä Jeesus puhui laupiasta samarialaisesta. Pappi meni ohi. Oliko saarnan valmistus jäänyt viime tinkaan vai voimien keruu uhripalvelun suorittamiseen? Leeviläinen samoin seurasi edellä menneen askeleita. Sitten laupias samarialainen, jota ei ollenkaan noteerattu. Kyllähän pappi ja leeviläinenkin näki, mutta se ei mennyt verkkokalvoa pitemmälle. Laupias samarialainen näki ja armahti. Luopui omasta mukavuudestaan, omaisuudestaan ja antoi alkuhoidon ja takasi myöskin hoidon jatkuvuuden. Ja tämän vaikuttavan kertomuksen, jota Annikki Raatikaista on motivoinut ja monia muita, kuultuaan tämä kirjanoppinut sitten kysyi, kuka on minun lähimmäiseni? Heti, että nyt pitäisi alkaa toimia, kuka? Kuka näistä kolmesta? No se, joka osoitti laupeutta. Ja Jeesukselle ei riittänyt silloin, vielä vähemmän nyt, että meillä on teoria tuttu. Me elämme koulutusyhteiskunnassa, koulutus, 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 ja sitten kun saanut huippikoulutuksen, enää jaksa tehdä mitään. Koko elämäni meni koulutuksessa. En minä puhu koulutusta vastaan. Mutta se on suhtautettava elämän muihin realiteetteihin. Siitä ei saa tulla itse tarkoitus. Kuka näistä? No se, joka osoitti laupeutta. Mitä Jeesus sanoi? Mene ja tee sinäkin samoin. Lähimmäisyys. Missä on meidän ihmisarvomme perustus? Siinä, että me olemme kaikki Jumalan luomia. Karl Marx aikanaan, jolle tietyssä aateilmapiirissä tuli epäjumalan rooli, yhtä saneleva, sanoi, jokainen, jolla on ihmiskasvot, on minun veljeni. Mutta entäs me, joiden kasvoja
äiti jo ensimmäisenä säikähti. Niin missä luokkaa meidät sitten pannaan? Me, jotka emme enää viihdy peilin edessä kuin sen verran, että suurin piirtein on kravatti paikalla, ettei se on niskassa ja hiukset jossakin muualla kuin silmissä. Jeesukselle ihmisarvo pohjautui Jumalan luomistekoon. Kaikki ovat Jumalan luomia. Mutta se ei perustunut ainoastaan tähän jumalalliseen luomistekoon, vaan myöskin Kristuksen suorittamaan lunastukseen. Ja jälleen olemme sydämetystin, ei vain kasvotuksin, Herran pöydän ääressä. Pelastus on juutalaisista, sanoi Jeesus samarialaiselle naiselle Johanneksen evankeliumin luvussa 4. Jeesuksen raamattu oli vanha testamentti, apostolien raamattu oli vanha testamentti. Älkää koskaan heittäkö varjoa vanhan testamentin ylle, vaikka kaikkea sieltä emme aina ymmärräkään. Sieltä lunastuskin juontuu, tai siellä ovat sen juuret. Ja jos joku ihminen oli sitten tahallisesti tai tahtomattaan velkaantunut, ja sitähän on tapahtunut jatkuvasti. Joskus rukoushuoneet on jääneet rakentamatta sen tähden, että on luettu vain yhtä raamattukohtaa, älkää ole kenellekään mitään velkaa. Idea siinä on, että älkää jääkö mitään velkaa. Jos velkaa tehdään, se on hoidettava. Ja ainoa velka, jonka kanssa me olemme jatkuvasti alakynnessä, on rakkauden velka. Jos lähimmäisemme vanhassa testamentissa oli velkaantunut, oli lopulta myynyt itsensä, niin jos löytyi sukulunastaja, hänellä oli mahdollisuus päästä vapauteen, ja sukulunastajalta edellytettiin ensinnäkin, että hän on sukua. Toisekseen, että hänellä on maksu, hinta, millä lunastaa. Ja kolmanneksi, että hänellä on alttius lunastaa. Hyvät ystävät, meidän Jeesuksemme täytti kaikki nämä kriteerit. Hän ei häpeä kutsua meitä veljikseen. Vaikka me joskus mieluummin huppupäässä kulkisimme julkisuudessa, kun peittämättömin kasvoin, kun jotain hävettävää on tullut elämään. Mutta ajatelkaa Jeesus, joka tietää meistä kaiken, tuntee meidät läpi kotaisin paremmin kuin kukaan muu, paremmin kuin itse itsemme. Hän ei häpeä kutsua meitä velikseen. Palvelessani Helsingissä minulla oli joskus semmoisia lähimmäisteni testitilanteita, kun vein ulkolaisia vieraita tai kotoisia julistajavieraita raitiovaunulla suuressa, no ei Helsingin mikään suurkaupunki ole, mutta siellä kuitenkin joskus parkkipaikan löytäminen on ongelmallista, niin kannatti mennä bussilla tai raitiovaunulla. Kun olin sitten niiden arvokkaiden vieraitteni kanssa raitiovaunussa ja sisälle tuli sitten vähän puolikuntoisia haiseviakin lähimmäisiä, joita maailma sanoi puliukkoksi, niin terve manninen, niin minun vieraani punastuivat. He säikähtivät, että saarnaajalla on ystäviä näin laajalla haarukalla yhteiskunnan molemmista päistä ja vielä siltä väliltä. Mutta ystävät, Jeesuksen kasvot eivät punastu. Hän verellään, joka hänelläkin oli punainen, mutta puhdas, lunasti meidät. Hän oli altis siihen. Jumala, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi meidän edestämme. Jeesus oli altis lunastamaan ja tuo hinta riitti. Tyydytti Jumalan ja pöytään osallistuminen tänä päivänä kertoi, että se tyydyttää myöskin meidät. Lähimmäisyydessä toinen asia on rinnalle tulo. Eräs meille läheiseksi tullut nuori perheenäiti Tukholmasta
soitti minulle toista vuotta sitten ja sanoi, että Veikko, tulisitko minun valmistujaistilaisuuteni? Hän oli valmistunut perheenäidin ja kodin, siis mitä ovat nämä lastenhoitajat, jotka kotona hoitavat? Perhepäivähoitaja. Hän oli omia lapsia 5 ja sitten hän oli vielä miehensä kanssa adoptoinut pari lisää ja sitten oli näitä viran puolesta olevia. Ja kaiken tämän ohella hän opiskeli sairaanhoitajaksi sellaisesta hyvin arvovaltaisesta oppilaitoksesta Tukholmasta, jossa päästökirjoja ja todistuksia oli jakamassa Ruotsin edesmenneen kuninkaan sisarprinsessa. Se oli hyvin arvokas tilaisuus ja sitten siellä piti puheen näille nuorille, lähes 200 valmistuneelle, tuon laitoksen ensimmäisen kurssin käynyt eläkkeellä oleva sairaanhoitajatar. Ja hän sanoi, hyvät nuoret, kun te menette potilaan vierelle, älkää jääkö seisomaan. Älkää puhuko ylhäältä potilaalle, joka on vuoteeseen sidottu. Jos potilas antaa luvan, istukaa vuoteen vierelle tai ottakaa tuoli, pyrkikää puhuttelemaan samalta tasolta. Jos potilaan käsi ei ole letkuissa tai kipsissä, ottakaa häntä kädestä kiinni, kun puhuttelette. Ja minusta tuntuu, hyvät ystävät, että Tampereenkin katuja moni yksinäinen ihminen tallaa. Ei ole kuin peilikuva, johon tarttua, mutta kukaan ei ota kädestä kiinni. Kukaan ei tule rinnalle. Se ei ole pahuutta, se on ujoutta. Me emme pääse kuoristamme irti. Jos se ymmärtää mua väärin, nyt se tungettelee, kiiraa treffeille tai iltakahville tai mitä, tai aikoo kosia mua. Ja me kävelemme henkiset läppäsuitsit päässä ohi. Mutta ketä me seuraamme hengellisessä elämässä? Jo vanha testamentti kielsi, että Jumalasta ei saa tehdä mitään kuvaa. Jumala oli nimittäin tämän roolin varannut pojalleen. Ja niin täysin identtisesti, että Jeesus saattoi sanoa, joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Ei siis mitään kuvaa, edes mielikuvaa, puhumattakaan sitten materiaaleista. Koska kaikki kuvat rajoittavat, on ne sitten kiveen veistetty, kipsiin valettu, maalattu tai piirretty tai mitä tahansa. Jeesus on Jumalan kuva. Ja hengellisen elämän jatkuva kilvoittelu on, ei tulla vanhan testamentin seurakunnan kaltaiseksi, ei edes uuden testamentin seurakunnan kaltaiseksi, vaan Jeesuksen kaltaiseksi. Tämä on pyhän hengen jatkuva prosessi. Se ei ole projekti. Se on elämän ikuinen prosessi. Te tiedätte, materiaalia prosessoidaan. Suunnitellaan joku pitkän tähtäimen tapahtumasarja, jossa jokainen vaihe on välttämätön ja jokainen vaihe vie kohden toivottua tulosta. Savolaisukolta kysyttiin, että mikä on projekti? Ja jotta projekti. No se on sitä, jotta älyttömät neuvoo haluttomia tekemään mahottomia. Mutta prosessi on jotakin muuta. Prosessissa meitä koko ajan työstetään. Me olemme Jumalan työn kohde. Senkin jälkeen ja oikeastaan vasta sitten, kun olemme lähteneet Jeesusta seuraamaan. Siitä se työ alkaa. Eikä vaikeuksia tule puuttumaan. Entinen veli, joka oli toivottavasti nyt jo Herran levossa, mutta oli monessa seurakunnassa ollut vanhemmistossa ja sanoi, että mistä se johtuu, että joka seurakunnassa, missä minä olen ollut, niin on aina ollut vaikeuksia. Uskon elämä ei ole vaikeudeton.
meitä työstetään. Jumala käyttää meitä työnsä kohteina ja samanaikaisesti kuitenkin työnsä välikappaleina, vaikka emme ole vielä siinä, mihin Jumala tahtoo meitä viedä. Varmaan edellisellä kokousvierailulla täällä olen ehtinyt mainita sen helsinkiläisen Gallup-kyselyn tuloksen. Helsinkiläisiltä katugallupissa kysyttiin, jos te menette johonkin seurakuntaan, mitä te odotatte? Ja ajatelkaa tiivistelmä vastauksista. 1. Haluan kokea läheisyyttä. 2. Haluan olla rakastettu. 3. Haluan rukoilla yhdessä muiden kanssa. Ja sitten kun menette Helsingissä johonkin hissiin, vaikka siellä olisi 12 henkilöä tai 3, niin nämä läheisyyttä kaipaavat ihmiset, ne kännykällä hoitavat sen läheisyyden. Puhuvat jokainen kännykkään, eivätkä toisilleen. No kun joku savolainen tämän kuulisi, että ei, jos olisi ollut yksi savolainen hississä, niin se homma olisi hoitunut. Sydämessä siis tämmöinen jopa julkisuuteen saatettu tosi nimettömänä toivomus kokea läheisyyttä. Minulta puuttuu siis rinnalla kulkija, ja tämä ei tarkoita sitä, ettei olisi ihmistä, joka siinä olisi rinnalla. Niin kuin entinen narkomaani poika sanoi mulle Helsingistä, kuule Veka, ei se ole yksinäistä, jos mä oon yksi, mutta kun meitä on kaksi ja mä oon yksi, niin se on yksinäistä. Ja miten lämpimästi roomalaiskirjassa Jumalan sydämen syke heijastuu meille, hoivatkaa toinen toistanne. Tuollainen feminiininen ilmaus. Meille, jotka olemme niin tottuneet, päätämme käyttämään muutakin kuin hatuntelineenä. Veljille, joilla on hiukan vähemmän hiuksia kuin minua, niin semmoinen veljellinen rohkaisu. Taivaan isällä oli hyvin rajoitettu määrä hyvänmuotoisia päitä, ja loput hän peitti hiuksilla. Tämäkin asia voi rohkaista. Tulla rinnalle, jakaa, hoivata. Eikä vaan, että mulla on nyt, mut on nimetty hoitajaksi tässä seurakunnassa, sulla on ongelmia, tuu tänne. Ei kukaan tule. Saat ihan rauhassa pitää palveluhuoneessa, ovet auki, kukaan ei tule. Mutta jos olet Jumalan asettamalla paikalla ja Jumalan motivoimalla asenteella, vaikka sulla olisi minkäänlaista lappua, niin lähimmäinen vaistoa, sun lähelläs maito ei piimi pitkäänkään aikaan. Voi tulla sun lähellesi. Ja jos Jeesus edelleen on meille esimerkkinä, niin ajatelkaa lapset, jotka ovat hyvin herkkiä reagoimaan. Eivät lapset pelänneet tulla Jeesuksen luokse. Hän otti pieniä syliinsä, niin pieniä, jotka eivät ymmärtäneet kutsua. Eikä se pieni pelännyt äkkiä pois. Ei. Jos missä lapsen on ollut hyvä olla, niin rakastavassa sylissä. Ja sen minä moneen kertaan sain todistaa Bangladeshissa. Annikkiolla itsellään ei ollut fyysisesti yhtään lasta. Hänellä oli ja on suuri joukko lapsia. Ja se äidillinen sydän, joka Jumalan rakkauden valtaamana ja täyttämänä monelle orvolle ja hyljätylle äidin sydämeksi muuttui. Se sai suuria aikaan. Kerran Annikki pelasti pahasti tulipalossa vammautuneen lapsen. Ja ei ollut rahaa maksaa tämän lapsen sairaspaikkaa. Ja jos joku kansallinen ihminen olisi tuota sairaspaikkaa vaatinut, sairaalan ylilääkäri ei olisi sitä antanut,
mutta Annikin maine oli ilmeisesti hänen edellään jo mennyt sinne sairaalaan. Ja tuo pienokainen otettiin, lapsi osasi jo puhua. Kun menin katsomaan, niin oli aikamoinen shokki lapsukaisen sängyn päässä, siinä missä tavallisesti siellä luki potilaan nimi. Niin siinä luki vaan ei maksava potilas. Että jokainen, joka ohi kulki ja osasi lukea, tajusi, että toi tyyppi ei maksa. Hänestä tuli vain tyyppi, joka ei kyennyt maksamaan. Mutta Jeesuksen seurassa, hyvät ystävät, meidän pitäisi jotenkin saada tartunta. Ettei me oltaisi sellaisia, että ihmiset mieluummin menevät vaikka kadotukseen varmistuakseen siitä, etteivät meihin enää koskaan törmää. Vaan että voisimme olla semmoinen taivaallinen tavaratuote, made in heaven. Että jollakin tavalla Jeesuksen käden jälki meissä näkyisi. Jollakin tavalla Jeesuksen sydämen rakkaus ja asenne meissä ilmenisi. Ja meille puheliaille ihmisille on hyvin tärkeää, että lähimmäisyydessä ja lähimmäisemme hoitamisessa meillä on enemmän korvia kuin suuta. Ja te, jotka peilin ääressä viihdytte vielä pitempään, niin katsokaapas joskus ihan tarkkaan. Kaksi korvaa, kaksi silmää, kaksi sierainta, yksi suu. Siis kuuden suhde yhteen. Huomioimmeko me tämän silloin, kun menemme lähimmäisen rinnalle? Jobin ystävillä suu venähti korvasta korvaan ja silmät muurautu umpeen ja tavaraa tuli ja kovilla ja kohti. Niitä Jobi kiemurtelee, kun kaste mato pikkupojan ongen koukussa ja sanoo, että kurjia lohduttaja olette kaikki. Olisi edes korva, joka minua kuuntelisi. Mutta oli vain kolme avosuuta siinä ympärillä, korvat peittyivät. Kuunnella. Rakkaat sielunhoitajat, tärkein avu sielunhoidossa sen ohella, että olette Jeesuksen omia, on se, että te maltatte kuunnella. Jos sielunhoitaja tekee tätä liikettä. Potuista puhutaan ja jostakin muusta, mutta ei asiaa. Sielunhoitaja täytyy unohtaa kello ja kalenteri. Kuunnella. Ja ajatelkaa, miten paljon meidän Jeesuksellamme on kantti kestänyt kuunnella meitä silloinkin, kun me valitamme ja muutkin lapset. Nurisemme ja valitamme ja pyydämme. Meillä on pitkä toivelista Jumalalle. Ja Jumala edes toisella silmällä siinä vieressä yhdistää viestintä. Kuule, tämä huomioitu jo. Mutta onko sä huomannut sen, mitä minä tahdon sinulle sanoa? Ja me olemme niin täynnä asiaa ja ideoita Jumalalle, että emme kuuntele, mitä hänellä kenties olisi meille sanottavaa. Yhteys molemmin puolisen. Seuraavaksi, tässä olisi paljonkin, mutta luottamuksen säilyttäminen. Tämä minun piirrokseni, minulla on kynäkin kateessa, Pekka, onko sinulla kynä lähellä? Tämä ei näy kaikkialle, mutta mä piirrän tähän tämmöisen mustan tahran keskelle tätä valkoista paperia. Te, jotka te näin voitte kuvitella. Että siinä on tämmöinen täplä keskellä paperia. Ja olen antanut tälle nimen rippisalaisuus. Ja tämä ei sido vain koulutettuja pastoreita. Se sitoo kaikkia kristittyjä, jotka saavat olla lähimmäisensä luottamuksen kohteena. Mitä teille luottamuksellisesti puhutaan, te viette sen hautaan mennessänne. Vaihtoehtoja ei saa olla. Mutta omassa arvomaailmassani minä olen piirtänyt tämän rippisalaisuuden ympärille
laajemman kehän, jota nimitän lähimmäiseni intimiteettisuoja. Joskus voi lähimmäisemme kertoa semmoisista asioista, joissa hän on ollut uhri, insesti, minia ja anopin välit, ja joskus molemmat kuuluu seurakuntaan, ja kuuntelen, miten anoppi kertoo, millaisen minia hän on saanut, ja sitten minia jossakin vaiheessa kertoo taas jotain anopistani, ja minä pidän kaikki mölyt mahassani. Sitten vielä ihmettelette, miksi he takki meinaa mennä kiinni. En puhu niistäkään. Kunnioitan lähimmäistäni ja toteutan sitä tehdessäni tai niin asennoituessani Jeesuksen sanaa, mitä toivotte ihmisten tekevän teille, tehkää se heille. Säilyttäkää luottamuksenne. Muutama sana seurakunnasta. Ja jälleen totean, että minun kelloni käy nopeammin kuin minä. Tämä on muuten hyvä kello. Eternamaattik. Eräs rakas veli oli pitänyt sitä 10 vuotta varmistuakseni, että se on todella hyvä. Ja sitten hän antoi sen minulle. Ja nyt se on jo mulla ollut yli 30 vuotta ja se kestää vieläkin. Ihania veliä. Yritän katsoa nyt kelloa. Seurakunta yhteydessä. Kun me olemme Kristusruumiin jäseniä, niin muistakaamme, Jumala on asettanut jäsenet ruumiiseen niin kuin on tahtonut. Ja nimenomaan Kristusruumiiseen seurakuntaan. Ei Jumala tunaroi sijoituksia tehdessään ja paikkoja määrätessään. Niin kuin hän on tahtonut. Erilaisuuden yhteys. Ja tämä meille heikoille ihmisille on aina semmoinen henkisen kasvun paikka, nimenomaan henkisen kasvun, että me alamme hyväksyä erilaisuuden, emmekä tee kaikkia sen mukaan kuin me näemme. Ajatelkaa ystävät, Jumala ei ole perustanut yhtään lautatarhaa, ei minnekään päin maailmaa, mutta metsiä hän on luonut paljon, eikä kahta samanlaista puuta. Jumala on moninaisuuden Jumala. Hengen lahjatkin ovat erilaisia, mutta ne ovat samassa hengen yhteydessä erilaisina täydentämässä toinen toistaan. Ja se meille suomalaisille niin synnynnäinen alemmuuskompleksi. Toivon, etten loukkaa ketään, mutta joskus olen muistanut niitä päivärukoushetkiä tuolla rukouskammiossa. Kerran vain tulin miettineeksi, että miksi meitä on vain 3, jotka rukoilemme ääneen, ja täällä on 10, jotka rukoilevat hiljaa. Ja sitten kysyin, että kuinka monet teistä ette ole koskaan toisten kuulle rukoilut ääneen, niin vähän ujollaisesti ne kädet rupes nousemaan. Ja sitten jatkoin, nyt minä en hiillosta enkä pakota teitä ketään. Mutta kun näitä rukousaiheita on näin monta, ota sinä yksi, ota sinä yksi, ota sinä yksi ja rukoile ääneen vaikka 3 sanaa. Ja se oli mielenkiintoista nähdä ne rakkaat ujot ystävät, jotka eivät koskaan ole toisten kuullen ääneen rukoilleet, rohkaistuivat rukoilemaan ääneen. Alkuunsa vain muutamalla sanalla, mutta sitten myöhemmin jo useammalla sanalla. Ettei mennä siitä, eihän minusta. Mikäs minä nyt olen? Sinä olet sinä. Ja sinut on elämän kilpailussa palkittu ensimmäisellä palkinnolla sinuna olemisessa. Kultamitali luokkaa. Olet Jumalan luoma, Kristuksen lunastama ja myöskin lähimmäistäsi arvostama. Älä vetäydy kuoreesi. Yhtä paha on ylemmyyskompleksi. Molemmat tulevat ensimmäisen korintolaiskirjeen 12. luvussa esille.
koska en ole käsi, niin sitten en ole mitään. Sä et ole jalka, sanoo. Mutta mitä siitä tulisi, jos meillä olisi kolme jalkaa? Jumala on antanut meille jalkapari. Ja ylemmyyskompleksi tulee sitten samassa luvussa esille, en tarvitse teitä. Ystävät, jokaista Jumalan seurakunnan jäsentä, seurakunnan Herra tarvitsee ja tahtoo käyttää. Rohkaiskoon tämä tieto teitä, jotka mielellänne vetäytyisitte hiljaisuuteen. Säilyttäkää hiljaisuuteen, kyllä meitä äänekkäitä on ilman sinuakin ihan tarpeeksi, mutta muista, kuka sinä olet, Kristuksen rakkauden kohde. Anna sen rakkauden, jota itse olet saanut, anna sen kanavoitua toistenkin hyväksi. Ja jälleen palaan Jeesuksen esimerkkiin ihmisen kunnioittamisessa. Luukkaan evankeliumin 6. luvun jakeessa 20, tässä käännöksessä, jossa mitä minä käytän, siinä sanotaan, Jeesus nosti katseensa opetuslastensa puoleen. Näillä uudemmilla Raamatun kääntäjillä on ollut niin kiire päästä Raamatun finaaliin, kun ne tiesivät, miten ihana loppu on Raamatun viimeisillä sivuilla, että ne kiireessä unohtivat jotkut yksityiskohdat. Ja ne on meinannut, että mitä siinä nyt katsoi opetuslapsensa puolella. Eikö se riitä vaan, että katsoi opetuslapsiinsa? Mutta ei, alkutekstissä on se, että Jeesus nosti silmänsä katseensa opetuslasten puoleen. Tarkoittaako tätä vain sitä, että Jeesus istui ja opetuslapset seisoi ja siksi tuo nostaminen? Ei. Vaan Jeesus lähestyi aivan kuin alatietä. Ei suurena profeettana, hän oli sitä. Ei maailman suurimpana opettajana, hän oli sitä. Vaan hän tuli ihmisenä kunnioittaen lähimmäisiä. Ja minusta tämän huippu saavutettiin silloin, kun Jeesus pesi opetuslastensa jalat. Siellä ei oltu länsimaisen pöydän ääressä, että jalat olisi pöydän alla, vaan itämaisen nojattiin toisella kyynärvarrella pöydän pintaan. Jalat oli poispäin pöydästä ja toista kättä apuna käyttäen syötiin. Ja nyt Jeesus ottaa orjista halvimman roolin. Riisuu viittansa, ottaa palvelijan vyöverhon, vettä maljaan ja on siellä maassa varvasvälitason alapuolella. Nyt tätä yksityiskohtaa ei ole kirjoitettu, mutta annan itseni luvan nähdä asia näin. Kun Jeesus tarttui pestävän jalan kantapäähän, hän olisi voinut kantapäästä lukea enemmän kuin rikospoliisi sormenpäästä. Hän olisi voinut kertoa kaikki ne retket, jotka näillä jaloilla on otettu pimeässä. Kuljettu teitä, joiden yllä ei ollut Jumalan lupa eikä Jumalan siunaus. Hän olisi kaikki voinut kertoa, mutta siinä hän pitää jalkaterästä tai kantapäästä kiinni ja valaa vettä jalkapöydälle ja pesee varpaan välitkin. Katsoo ylöspäin, palvellen. Pietarille tämä oli liikaa, mutta Jeesus kauniisti hoiti Pietarinkin. Ellei minä sinua pese, sinulla ei ole osuutta minun kanssani. Ja silloin Pietari oli toisen kerran valmis vettä kokeilemaan, kerran veneestä laineille, ja nyt sitten iso mies pieneen pesupaljuun. Mutta Jeesus sanoi, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestää. Kunnioitus. Ja ellemme me kunnioita lähimmäisiämme, joita tahdomme palvella. On sitten tämä funktio menossa, sanan palvelu tai näiden rakkaiden nuorten ystävien palvelu.
Mutta jos me lähestymme niin kuin Jeesus lähestyi ihmistä, voi olla, että meidän palveluksemme pääsee pitemmälle. Anteeksi antamus on merkinen tekijä seurakunnan ilmapiiriä ajateltaessa. Jumalan rakkauden keskinäisen anteeksi antamuksen ilmapiiri. Jokainen on hyväksytty, jokainen on tervetullut, jokaisen tulosta iloitaan. Yhdessä Jeesus Kristus saa kiitoksen ja kunnian, ja meistä tulee toinen toistemme hoitajia, rinnalle tulijoita, luotettavia lähimmäisiä, vaikkei monelle, niin edes yhdelle kerrallaan. Ei Jumala pane meille liian suorta kuormaa. Mä oon melkein tunnin saarnannut, mutta mä sain sähköpostia Amerikasta. Ja kun sydämen tilalla on niin valtavan suuri merkitys, niin tämä on englanninkielinen, mutta mä yritän kääntää tämän. Ja kirurgi alkoi, huomisaamuna minä avaan sinun sydämesi. Potilaana oli syvästi sydänvikainen pikkupoika. Poika keskeytty kirurgin, sanoi, että joo, ja sä löydät Jeesuksen mun sydämestä. Kirurgi hiiltyi, loukkaantui ja sanoi, minä avaan sinun sydämesi huomenna nähdäkseni, kuinka paljon vaurioita on tapahtunut. Mutta jos sä avaat mun sydämeni, sä löydät sieltä Jeesuksen. Kirurgi katsoi vuoteen toisella puolella hiljaa istuvia vanhempia ja sanoi, minä näen, kuinka paljon vaurioita on tapahtunut. Minä avaan sinun rintakehäsi ja ompelen kiinni ja sitten suunnittelen, mitä on tehtävissä. Mutta sä löydät sieltä Jeesuksen, koska Raamattu sanoi, että hän asuu siellä ja kaikki laulutkin sanovat, että hän asuu syömessäin. Kirurgin mitta täyttyi. Kuulehän poika, mä kerron, mitä mä löydän sun sydämestäsi. Vaurioituneet sydänlihakset, liian alhaisen verimäärän kierron, heikentyneet suonet. Ja katson, voinko auttaa sinua tervehtymään, mutta sä löydät sieltä myöskin Jeesuksen. Kirurgi lähti. Hän istui toimistossaan alkaen nauhoittaa leikkausta koskevia muistiinpanoja. Vaurioitunut aortta, vaurioitunut keuhkovaltimo, laajentunut lihasrappeuma, ei toiveita sydänsiirroista, ei toiveita parantumisesta. Hoito, kipua lieventävät lääkkeet ja vuoden lepo. Ennuste. Ja nyt hän piti paussin. Kuolema vuoden sisällä. Hän pysäytti nauhurinsa, mutta tuntui, että vielä pitäisi jotain sanoa. Ja hän nosti katseensa ja kysyi ääneen, miksi olet tehnyt tämän? Sinä panit tämän pojan tänne, sinä olet pannut tähän tuskaan. Ja miksi olet kironnut hänet ennenaikaiseen kuolemaan? Hän puhisi Jumalalle, miksi? Herra vastasi ja sanoi, tämä poika, minun lampaani, ei ollut tarkoitettukaan sinun laumaasi pitkäksi ajaksi, sillä hän on osa minun laumastani ja tulee aina olemaan. Täällä minun laumassani hän ei tunne mitään kipua ja täällä hän saa niin suurta lohdutusta osakseen, että sinä et osaa edes kuvitella. Ja eräänä päivänä hän tulee tänne ja tulee kokemaan täydellisen rauhan ja minun laumani jatkuvasti kasvaa. Kirurgin kyyneleet olivat kuumat, mutta hänen kiukkunsa niitäkin kuumempi. Sinä loit tämän pojan ja sinä loit tämän sydämen ja tämä poika kuolee muutamassa kuukaudessa. Miksi? Herra vastasi.
Tämä poju, minun lampaani, palaa minun laumaani, sillä hän on tehnyt tehtävänsä. En minä pannut häntä pysyväisesti sinun laumaasi ja kadottaakseni hänet, vaan että hänen kauttaan löytäisin toisen kadonneen. Kirurgi itki. Hän tuli pojan huoneen vuoteen viereen. Pojan vanhemmat istuivat toisella puolella. Ja kun poika tuli tajuihinsa, hän kuiskasi, avasitko sä mun sydämen? Avasin. Mitä sä löysit? Mä löysin sieltä Jeesuksen.